tervehdys kaikille ja tervetuloa matkalle meidän pelaajien toiseen kotiin, eli Pukukoppiin. Ja ennen KHL-kauden alkuun niin täällä tehtiin mittavia muutoksia ja tota noin, niin nyt lähdetään vähän katsoa, että miltäs tuolla meidän tiloissa nyt sitten näyttää. Ei muuta kuin tervetuloa matkalle. No niin, eli tästä lähdetään meidän eteiskäytävää ja tota noin, niin tähän jätetään ulkokengät tähän ja pidetään koppi sitä myötä siistinä. Ja tässä on tota noin, niin meidän pyörä kautta lämmittelyhuone ja täällä otetaan aina ennen treeniä ja pelejä ja sitten sellaiset lämmöt, että peli kulkee ja siellä Semiri ahertaa jo tuttuun tyyliinsä ja Hotsi myös. Ja tähän tulee aina päivittäiset informaatiot ja siitä on sitten helppo lukea, että mitä pitää tehdä. Se ei ole sen pelaajille tehty hyvin helpoksi tämä meidän elämä täällä. Tämä oli ennen tota noin, niin huoltajien ja doktorien tota noin, niin huone, mutta nyt tästä ollaan tehty tilavampi valmentajien maja. Mennään peremmälle. Iso Jehu onkin paikalla, sillä on oma kulmaustoimisto. Makka, niin mitä sä oot tykännyt tässä näistä uusista isommista tiloista? No, ilman muuta iso parannus. Ja jos meillä on tuommoinen popcornisäkki, niin pakkohan täällä olla väljät tilat. Onko toi Makka niin ihan sun oma pussi? Toi on Jarin pussi, että hänelle tää on tuotu tänne, mutta kyllä me autetaan. Ei, se on lainapussi. Muista palauttaa sitten. Siellä kaksikko taikojaan. Ei, se on lainapussi, me ei uskalle. Tähän tuli varmaan yhdet isoimmat muutokset, mitä mun uralla on tullut. Toki joka puolella, mutta nämä uudet kaapistot kaikki lattia myöten tota niin uusittiin ja saatiin tästä vielä kotosamman oloinen. Ja tähän on kiva tulla, otetaan siviilit pois päältä, vaihdetaan treenikamat ja mennään siitä sitten, päästään hommiin. Mennään peremmälle. Tässä on sitten lounge-tilaa sitten rentoutua vähän ennen treenejä ja treenin jälkeen. Tota noin, niin tänne tuodaan hedelmiä ja juomia ja kahvikoneet on täällä. Ja tässä voidaan sitten yhdessä viettää vähän aikaa treenien lomassa. Tässä oli ennen vanhaa koppitilaa, mutta nyt tänne on tehty meille hienot ja tilavat fysioiden huoneet. Et täällähän on fysiot ahertaa niin kuin siellä, hyvä Kaitsu. Ja no niin, Pire, tervetuloa tähän suoraan lähetykseen. Äsken oli Esa. Esasta ei ollut meille paljon apua, mutta toivottavasti susta olisi vähän parempaa. Niin miten sä näkisit nämä uudet tilat niin kuin tänä vuonna? Onko tämä niin kuin helpottanut, onko tämä ollut mukavampi sulle, sun fysiogruupille, nämä uudet hienot tilat? Itse saatiin suunnitella ja hyvä tuli. Miten sä näkisit päivittäisessä tekemisessä nämä niin kuin uudet tilat, niin mitä nämä on tuonut niin kuin lisää? No ihan hoitotilanne on tuonut lisää. Valoa, viihtyisyyttä, Niko on tehnyt hyvää työtä. Vaalitaan tämmöisiä pyhiä tota noin, niin ikoneita, nimiä mainitsematta. No niin, sitten jatketaan matkaa ja mennään tähän huollon omalle käytävälle ja terotus kautta ompelimo. Ilman näitä veijareita, niin tämä meidän homma ei ikinä onnistuisi. Ja tässä on duunattu taas yksi uusi iso huone. Täältä on kaadettu seinää ja tehty huololle tänne iso varastotilaa. Hei Andy, sä oot myös ollut tässä isona tekijänä vaikuttamassa uusiin tiloihin. Niin mitä sä näkisit, että nämä muutokset on onnistunut? Meidän onnistunut tosi hyvin nämä kaikki. Että me Esan kanssa suunniteltiin kaikki tilat. Me saatiin just sitä, mitä me tarvittiin kautta haluttiin ja sillä me varmistetaan, että sinullakin Tomi on aina luistimet tuolla valmiin. Seuran ikoneita, ketä on pelannut, niin pantu tonne tota noin, muistuttaa siitä duunista, mitä jokerit on tota noin, tai he on edustanut ja jokerit tuotu siellä. Et siellä on hienoja pelaajia ja Osan kanssa on saanut kunnian vielä pelatakin. Mutta se on mun mielestä on hieno juttu, jäädytettyjä numeroita, ne näkyy tuolla ja muutenkin pelaajia, ketä täällä on ollut, niin elää tavallaan meidän mukana täällä päivittäin. Tämä on sovittu, että kun kamera tulee, niin aletaan tekemään töitä, tämähän ei ole mitään normaalia. Mun ei vissiin tarvitse sitten enempää sanoa, mutta tässä on meidän pyykkihuone.
Tämä on sitten kuitenkin se kaikki, johon kaikki kiteytyy. Ja täällä puetaan kamat ja valmistaudutaan siihen, että kun painellaan tuonne kehiin, niin sitten on hommaa tikissä. Tänne duunattu hienoa uutta lattiaa logoineen ja täällä Sakko-kenraali nimeltä mainitsematon pitää huolen siitä, että järjestys ja kuri pysyy täällä. Tiettyjä sääntöjä, esimerkiksi pyhä logo on sellainen, jonka päälle kukaan meidän pelaaja eikä kukaan muukaan tänne tulija, niin ei saa astua. Se on sakko uhalla ja kopissa kaikki pysyy järjestyksessä, jokaisella on varusteet aina samanlailla ja tää pysyy siistinä. Se on huollon toive myös ja he pitää myös omalta osaltaan huoleen, että koppi on siisti ja... No niin, Juha-Matti. Tässä ollaan, sä oot nyt ensimmäistä vuotta kans Jokerilaivassa mukana ja pääsit heti maistelemaan meidän uusia pukukoppitiloja, niin mitten nämä tinkkapaudit? Aivan mahtavat. En ole ikinä ollut tämmöisiä koppeissa, että tuolta pohjoisesta kun on, niin oli vähän niin kuin olisi änäriin tullut. Juhis on tyytyväinen, niin mä veikkaan, että aika moni muukin on tyytyväinen. Viimeisen puheenvuoron haluan suunnata isännälle, eli Antti Jussille. Ja Antti Jussi elää meidän mukana ja sydämissä aina. Kiitoksia tästä rundista ja ilo oli kokonaan minun puolellani ja haluan toivottaa kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulun odotusta ja muistakaa olla kiltisti, tontut seuraa.